aika herkku äänet. Myrryään miehekkäästi. Siinä oli hyvät puheet.
siinä oli ensimmäinen, kuka roikotti. Meinaa pikkusen komea keli. Ei voi muuta sanoa. Kyllä kelpaa kattella ralli. Wow. Nyt mettä raikaa. Thank you.
tässä ne nyt sitten oli. Se on nyt kaikki autot mennyt tästä ohitte. Tämän verran niitä nyt kaikkiaan oli, 160. Jee, näihin kuviin. Ralli jatkuu. Moikka!